No niin, eli puhutaan tästä taustasta, tavoitteesta ja tosiaan mukautetuista sairaaloista ja potilaista. Ja sitten ihan karkeasti tämä tiedonkeruuta yksityiskohtiin mennään sitten näissä myöhemmissä esityksissä. Suomen ensimmäinen tämmöinen prevalenssitutkimushan tehtiin 2005, siihen osallistui tosiaan 30 sairaalaa. Se koski vaan tosiaan aikuisten somaattista erikoissairaanhoitoa. Ja sitten tosiaan lasten tutkimus tehtiin tämmöisenä toistettuna tutkimuksena 2008-2009 vastasyntyneiden tehohoitoyksiköissä. Sitten tässä välillä on tehty tämmöisiä yksittäisiä tilaustutkimuksia. Ja sitten tämän tyyppinen tutkimus, mitä nyt ollaan tekemässä, niin tehtiin ensimmäisen kerran vuonna 2011. Ja tämä on nyt sitten tosiaan tarkoitus jatkossa toistaa 5 vuoden välein, että siitä edellisestä on kulunut 5 vuotta. Ja nämä on nämä aikaisemmat meidän tutkimus 2005-2011 julkaistu Lääkärilehdessä, ja nämä löytyy myös meidän verkkosivuilta. Jos mennään siihen edelliseen vastaavaan tutkimukseen, joka meillä tehtiin silloin lokamarraskuussa 2011, niin siihenhän Euroopasta osallistui 30 maata ja yli 1000 sairaalaa ja tutkittiin yli 200 000 potilasta. Ja meiltä Suomesta sairaaloita oli 59 siinä mukana, ja tosiaan Suomen tulokset on myös mukana tässä Euroopan yhteisessä raportissa, joka on nähtävissä tuolla Tukholman tautikeskuksen verkkosivuilla, ja meidän sivulta on sinne linkki. Tämä on tämmöinen aikamoinen pumaska, jos haluaa tutustua, niin siellä on Euroopan sairaaloiden tuloksia. Ja tosiaan sieltä verkkosivuilta pääsee myös tämmöiseen interaktiiviseen databaseen, ja mä oon ottanut täällä tämmöisiä muutamia väläyksiä, mitä sieltä tavallaan saa irti. Tässä on tosiaan tuloksia edellisestä prevalenssitutkimuksesta. Nähdään tuossa keskivaiheilla Suomi, ja sitten todella nähdään näitä infektioprevalensseja, mitä eri maissa tavallaan havaittiin, ja sitten tosiaan luottamusvälejä, ja nehän vaihtelee tuossa hurjasti. Eli tavallaan se tarkoittaa sitä, että joistain maista oli ihan muutamia sairaaloita vaan mukana, mutta meillähän oli hyvin runsas osallistuminen ja luottamusväli hyvin kapea, mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin prevalenssi ihan siinä semmoista keskitasoa. Se, mitä sieltä saatiin myös irti, niin tämä infektioprevalenssi oli tosiaan teho-osasta suurempi kuin muilla osastoilla, ja tosiaan iso osa infektioista todettiin niin kuin kirurgian ja sisätautien erikoisalalla. Ja sitten jos katsotaan näitä infektioita, mitkä oli tavallisimmat infektiot, niin sehän vähän vaihteli maittain. Maittain meillähän leikkausalueen infektiot oli tavallisemmat, mutta nämä maat, joissa esimerkiksi hoitoajat on pitempiä, niin siellä todettiin enemmän sit virtsatieinfektioita muun muassa, että hoitoajat huomattavasti vaikuttaa tähän infektiotyyppijakaumaan. Ja tavallisin aiheuttajamikrobi oli E. coli juuri tuosta virtsatieinfektiosta johtuen, mutta ei suinkaan meillä. Ja sitten toiseksi tavallisin aiheuttajamikrobi oli Staphylococcus aureus. No sitten sieltä tietokannasta saa myös tällaisia karttoja, eli me saadaan tavallaan hoitoon liittyvien infektioiden niin kuin aiheuttajamikrobien resistenssiominaisuuksia. Tuossa on vasemmalla E. colin mahdollisia ESBLin aiheuttamia infektioita, ja me näytään siellä oranssina noin maat, jotka on harmaita, muut Pohjoismaat, Islanti, johtuu siitä, että siellä on ollut niin vähän osallistuvia sairaaloita, että sen takia niitä ei tähän karttaan niin kuin värillä merkattu. Sitten jos katsotaan oikein puolestamasta karttaa, niin periaatteessa täällä nähdään niin kuin aureuksen tilanne MRSA:n suhteen, ja siinähän Suomessa tilanne on oikein hyvä, eli resistenssiprosentti alle 10 luokkaa. Eli nämä on vähän vastaavan tyyppisiä karttoja, mitä eArsnetissä siinä resistenssiverkostossa saadaan, mutta nämä on nyt sitten hoitoon liittyviä infektioiden aiheuttaja mikrobeja, eikä vaan veriviljelyitä. Ja sitten jos me katsotaan, että mihin antibiootteja käytetään, niin tämä vaaleansininen kertoo sen, mikä osa on ollut käytetty hoitoon, ja sitten tämä vihreä osa kertoo, mikä on ollut kirurgista profylaksiaa, ja tämä toinen kiekko sitten tuossa oikealla, niin nähdään, että toi kaikista vaalein vihreä, eli yli puolet periaatteessa kirurgisesta profylaksiasta jatkuu yli tuon suositun ajan
ajan. Ja tästäkin periaatteessa on nähtävissä karttoja. Ja jos me katsotaan periaatteessa kaiken kaikkiaan, että mikä oli tämä mikrobilääkkeiden käyttöprosentti silloin viime kerralla, niin todella Suomessa oli todella korkea, että se oli tosiaan yli 40%, ja se oli korkeampi periaatteessa, mitä silloin vuonna 2005, silloin se oli alle 40%. Ja tosiaan, jos verrataan tosiaan niin kuin näihin muihin, moneen muuhun maahan, niin se oli tosi korkea, eli tässä nyt jännityksellä odottaa sitten, että mikä tämä tulos tulee olemaan nyt tällä kierroksella. Ja sitten jos katsotaan tätä pitkittynyttä kirurgista profylaksiaa, niin siellä kanssa se on tuommoinen tummempi keltainen tämä Suomen väri, eli isossa osassa tosiaan tapauksia, niin tämä jatkuu yli vuorokauden, eli tämä on varmaan semmoinen paikka, jos olisi jotain tehtävää, jos me mietitään tätä mikrobilääkkeiden käyttöpolitiikkaa. Eli tämä ihan taustaksi, ja no miten me on nyt lähdetty liikkeelle tässä tämän tutkimuksen tiedottamisessa ihan vastaavalla tavalla kuin aikaisemmin, niin me kerrottiin tästä Siro-sairaalakokouksessa ja kutsu sairaaloiden sairaanhoitopiirien johdolle, tartuntataudista vastaaville lääkäreille, hygieniahoitajille, niin tehtiin tosiaan ennen kesälomia kesäkuussa. Ja sairaaloita pyydettiin ilmoittautumaan tuohon syyskuun puoleen väliin mennessä. Sen lisäksi me tiedotettiin THL on tämmöinen johdon kirje, uutiskirje, niin siellä myös tämän tutkimuksesta tiedotettiin, että tämmöinen tullaan tekemään marraskuussa. Ja nyt sitten ollaan täällä tässä koulutustilaisuudessa. Ja tämä on tarkoitus tehdä marraskuun aikana. Mä tiedän, että on näitä henkilökunnan influenssarokotuskampanjoita, ja niin on tosiaan tuonut ilmi, että heti kun osastot on koulutettu, niin tämä saa käynnistää, mutta pääasiassa toivotaan, että se toteutetaan marraskuun aikana, ja se takaraja on sitten se marraskuun loppu. Ja samanaikaisesti tullaan tekemään tämmöinen validaatiotutkimus sekä kansallisella tasolla että kansainvälisesti. Eli me tullaan vierailemaan 5 sairaalassa, ja siellä tutkitaan niin kuin samanaikaisesti teidän kanssa niin 50 potilasta kussakin, ja tähän kansalliseen validaatiotiimiin tulee kuulumaan Emmi ja Dina, ja meillä tulee käymään myös tämmöinen ulkolainen validaatioryhmä, ja se tulee haastattelemaan meidän tiimiä ja sitten yhden sairaalan johtoa ja tiimiä tästä tutkimuksen toteuttamisesta. Ja meillä on tosiaan ihan tämmöinen protokolla olemassa tästä validaatiosta, joka löytyy tuolta Tukholman tautikeskuksen verkkosivulta, jos tämä kiinnostaa. Mutta se koskee enemmän meitä kuin teitä, mutta tämä nyt tiedoksi. Ja tästä syystä, kun tämä validaatio tehdään, niin me toivotaan sitten tämän tilaisuuden jälkeen, että pystytte meille antamaan vähän niin kuin suuntaa, että tästä aikataulusta, mitä te olette suunnitelleet, että milloin te tuutte tekemään, niin me voidaan sitten olla yhteydessä sairaaloihin, että missä tullaan vierailemaan, ei joka paikassa, mutta valitaan sopivalta etäisyydeltä ja näiden aikataulujen mukaan sitten sairaalat, missä tullaan käymään. No sitten näihin tavoitteisiin. Tässä yhteydessä mä olisin ihan kysynyt, että kuinka moni täällä nyt paikalla olijoista osallistui siihen vuoden 2011 tutkimukseen? Noin moni, okei, eli tuttua asiaa. Mutta sitten mä en tiedä tosiaan etänä seuraavista, että mikä tilanne on, mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin nämä tavoitteet on saada käsitys tästä hoitoon liittyvien infektioiden ja mikrobien lääkkeiden niin aiheuttamasta tautitaakassa eurooppalaisessa sairaalassa. Tämä on ihan entinen, ja saada käsitys tosiaan niin kuin sanottu tästä potilasmateriaalista, tehdyistä toimenpiteistä, infektioista, käytetystä mikrobilääkkeistä. Mutta tämä on nyt sitten uutta, että me pyritään myös kuvaamaan näitä hoitoon liittyvien infektioiden ja mikrobilääkeresistenssin torjunnan keskeisiä rakenteita ja prosesseja sekä sairaala- että osastotasolla. Ja tämä sitten taas muistuttaa aika paljon sitä kyselyä, mikä me tehtiin viime vuonna, joka koski niiden 2014 tietoja, että sen kautta tässä on aika paljon tuttuja sisältöjä. Mutta tämä on tähän niin kuin uutena tullut kuvaan mukaan. Ja sitten tosiaan niin kuin lisätä tässä tietoisuutta tästä ongelmasta ja kehittää samalla seurantaa ja tarjota sairaaloille myös tämmöinen työkalu, että voitte tämän kokemuksen perusteella kehittää niitä omia prevalenssitutkimuksia. Nämä on nämä tavoitteet. Sitten
että ketä otetaan mukaan ja ketä suljetaan pois. Jos me katsotaan ensin sairaaloita, niin tämä koskee kaikkia akuuttisairaaloita. Kaikki akuuttisairaalat voi osallistua mukaan, ja sitten mikä tämä akuuttisairaala on, niin siitä ei tule tässä täältä EU-tasolta mitään ohjeita, vaan se määritellään, niin kuin, määritellään kansallisella tasolla, eli me määritellään se siten, että missä annetaan niin kuin tavallaan erikoissairaanhoitoa. Niin, ja ei ole mitään minimikokoa. Ja sitten tosiaan näille sairaalan hallinnollisille kokonaisuuksille, esimerkiksi niin kuin HYKS-TYKS tai TAUS, niin näitä sairaaloita saattaa olla niin kuin maantieteellisesti eri paikoissa, niin periaatteessa niin kuin edelliselläkin kerralla tehtiin, niin todella niin kuin sanottu, jos haluaa sairaalakohtaisen palautteen, sairaalayksikkökohtaisen palautteen, niin silloin tavallaan tämä tieto kannattaa kerätä sairaalayksiköittäin, eikä isompina kokonaisuuksina, ihan sen palautteen takia, koska sitten taas yhdistämään pystytään niitä kyllä myöhemmin. No sitten osastoista, niin tähän kuuluu kaikki akuuttisairaalan osastot, ja tässä on nyt tämmöinen pieni muutos siihen edelliseen, eli tavallaan jos akuuttisairaalassa on pitkäaikaisosasto, niin se voidaan ottaa mukaan, samoin kuin jos siellä on akuuttipsykiatriaa ja vastasyntyneen teho-osasto, niin nämä tulee kuvaan mukaan, että ulkopuolelle jää ainoastaan näitä pisteitä, esimerkiksi ensiapupoli, ulkopuolelle jää tosiaan, niin kuin sanottu, niin ensiapupoliklinikka, mutta ensiapupoliklinikan puitteissahan voi olla jotain osastoja, joissa potilas oleskelee yli vuorokauden, niin sitten ne tavallaan tulee mukaan. Eli tämä yli vuorokauden niin kuin, sairaalassa olo on se kriteeri. Eli sitten jos me mennään potilaisiin, niin nämä kaikki potilaat, jotka on otettu tavallaan sille kyseiselle osastolle tutkimuspäivänä kello 8 tai sitä ennen, jota ei ole sitten kotiutettu tai siirretty muille osastoille. Eli nämä listat tehdään kello 8, ketä mukaan otetaan. Ja sitten tosiaan niin kuin sitten sen päivän kuluessa sieltä saattaa tosiaan, niin kuin sanottu, lähteä potilaita kotiin tai siirtyä toiselle osastolle. Nämä suljetaan periaatteessa pois. Samoin sitten vielä nämä toimipisteet, joissa potilaat ei oleskele yli vuorokautta. Eli päiväkirurgiset potilaat jää pois, avohoidon poliklinikkapotilaat jää pois, samoin päivystyspoliklinikka ja nämä dialyysipotilaat. Ja todella nämä, ketä otetaan mukaan, niin tehdään sen tutkimusaamun tietojen perusteella. Ja tässä nyt nähdään yksi esimerkki, joka löytyy sieltä meidän käsikirjastakin. Eli nämä potilaat, jotka on ennen tätä 8 tullut sisään ja edelleen ovat siellä, niin ne tulee mukaan. Mutta jos tosiaan on tullut sen 8 jälkeen, niin tämmöinen potilas jää pois. Jos periaatteessa joku potilas, joka on ollut sisällä kello 8, mutta kotiutetaan, niin jätetään pois, samoin kuin nämä, jotka on siirtynyt toiselle osastolle. Mutta jos meillä on potilaita, jotka käy vain tutkimuksissa sen päivän kuluessa, niin näiden perässä pitäisi sitten jälkeenpäin juosta, jos ne ei ole sen tutkimushetkellä paikalla. Eli ne tavallaan tulee mukaan, jotka on jossain röntgenissä tai jossain muussa tai toimenpiteessä. Ja nämä tiedot nyt kerätään sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin kaikista potilaista, että niistäkin, joilla ei mene antibioottia ja niillä, joilla ei ole infektiota. Eli kaikista potilaista kerätään nämä tiedot, ja yhden osaston yksikön tiedot olisi hyvä kerätä yhden päivän aikana. Mutta sitten kun mennään tähän sairaalaan, esimerkiksi rakennukseen, mä en nyt tarkoita sitä koko HYKSiä, vaan sitä sairaalayksikköä, niin se olisi hyvä tehdä 2-3 viikon aikana. Luonnollisesti tässäkin voi olla sitten joustoa riippuen vähän koosta, mutta mä ymmärsin viime kerralla, että se aika hyvin onnistui tämän ajan puitteissa. Kuten aikaisemmin, niin ei ole hyvä tehdä maanantaina, koska silloin saapuu paljon potilaita elektiivisiin toimenpiteisiin. Nämä päivät olisi sitten mielellään tiistain ja perjantain välillä, mikäli mahdollista, nämä tutkimustiedonkeruupäivät. Ja
tämä ryhmä sitten, ketkä osallistuu tähän tiedonkeruuseen, niin se on ihan teidän itse päätettävissä. Se on varmasti hyvä, että siihen sitten johonkin osioon osallistuu sitten infektiolääkäri ja kliinisen mikrobian erikoislääkärikin hygieniahoitajan lisäksi. Ja samoin varmasti kannattaa käyttää hyväksi osastohenkilökuntaa, oli se sitten osastoavustaja, osastohoitaja tai sitten infektioyhdyshenkilöt, että jakaa tätä työmäärää niin kuin sitten parhaaksi näette. Ja tästä me voidaan sitten varmasti tässä päivän kuluessa vielä keskustella näistä kokemuksista. Ja tosiaan niin kuin viime kerrallakin, niin nämä kerätään lomakkeille, jotka te itse sitten siellä niistä meidän versioista tavallaan kopioitte. Ja me toivottaisiin, että nämä täytetyt lomakkeet lähetettäisiin joulukuun puoleen väliin mennessä, varmasti viimeistään joulukuun loppuun mennessä. Tästä voidaan vielä keskustella. Ja me tullaan nämä tallentamaan, kuten viimeksi, ja joulu-tammikuun aikana. Tämä on tämä meidän alustava suunnitelma, jos nämä muut aikarajat pitää. Tässähän on kolme lomakkeetta. Viimeksihän oli vain yksi sairaalalomake, niin kuin näin sairaalatietojen keruuseen. Sitten täällä on yksi osastolomake, jota ei lähetetä meille, mutta jota voi käyttää sitten avuksi, kun kerää näitä sairaalakohtaisia tietoja. Jotkut tietyt tiedot on helpompi kerättää osastoittain kuin suoraan koko sairaalasta. Ja sitten meillä on tämä potilaslomake, joka muistuttaa aika lailla kyllä sitä edellisestä kertasta. Ja nämä tiedot analysoidaan siellä Tukholman tautikeskuksessa keskitetysti, eli meille on luvattu periaatteessa 4 viikon sisään se sairaalakohtainen palaute niin kuin siitä, kun me on tavallaan toimitettu ne tiedot sinne Tukholman tietokantaan. Eli jos tämä alustava suunnitelma pitää paikkansa, niin mä katsoisin, että sairaalakohtainen palaute olisi mahdollista saada kuten viimeksi siinä helmimaaliskuussa. Ja eikä varmasti ihan epärealistista ole saada sitten tosiaan tätä raporttia ulos, jos me tehdään se vaan THL-julkaisusarjaan, niin ihan käsihygienia päiväksi, mutta tätä voitaisiin yrittää, että jos me lääkärilehteen halutaan tämä julkaistavaksi, niin niissähän on aina pitempiä viiveitä, mutta tämmöistä alustavasti on suunniteltu. Ja tämän lisäksi niin muistan viime kerrasta, että nämä tulokset, mitä saatiin, niin osassa sairaaloissa herätti vähän hämmennystä, että miten näitä käytetään ja mitä nämä tarkoittaa. Ja niin me on vähän mietitty, että tämmöinen samantyyppinen webinaari voitaisiin järjestää sitten, tämmöinen niin kuin palautetilaisuus, jossa käytäisiin sitten Suomen tuloksia ja joitain sairaalakohtaisia tuloksia tavallaan läpi, että miten niitä tietoja voi käyttää ja miten niitä tietoja voi tulkita. Tämä päivämäärä nyt sitten päätetään niin kuin sitten lähemmin, mutta jos se on webinaari, niin sen päivän löytyminen on, ei tarvitse sovitella niin paljon, ihmiset voi sen katsoa sitten tosiaan samanaikaisesti tai sitten jälkeenpäin, niin tämmöistä alustavasti on mietitty. Ei muuta kuin sitten laskemaan näitä prevalensseja, eli oli sitten tosiaan infektioita tai antibiootin käyttöä, vierasesineen käyttöä, niin sitten saadaan jonkinlainen käsitys, minkälaisia sairaaloita Euroopassa on ja Suomessa on. Että mä olisin oikeastaan tähän väliin, voitaisiin ottaa vähän muutama kysymys. Onko täällä jotain semmoisia esimerkiksi aikaisempia kokemuksia viime kerrasta, jota haluaisi jakaa muiden kanssa, tai sitten jotain epäselvyyksiä ihan tähän yleiseen järjestelyyn liittyen? Ole hyvä. Ottaa mikrofonin, niin kuulevat sitten kaikki etänäkin ole. Kerrotko mistä olet, kun me ei... Joo, hei, mä oon Päivi Kaivonen tuosta Naisten klinikalta ja Kätilöopistolta. Mä kysyisin sitä, että tuleeko tähän prevalenssiin mukaan nyt ne vastasyntyneet? Kun kyllä. Jossain vaiheessa oli, että ei ollut mukana, mutta nyt tulee kaikki, siis vastasyntyneet ja synnyttäjät. Joo. Okei. Okay. Onko vielä muita kysymyksiä? Onko jotain semmoista kokemusta, hyviä tai huonoja kokemuksia viime kerralta, jota haluaisitte muille välittää? Vai mennään sitten eteenpäin? Kyllä täällä riittää näitä yksityiskohtia ja varmaan epäselvyyksiä sitten. Eli